uskotko tuloon Venäjän? Jeesus avaa sille Suomen veräjän. Me emme tiedä, koska se tapahtuu, mutta se on pian, siksi viisas varautuu. Venäjä tuo mukanaan pula-ajan ja ahdistuksen. Sen seurauksena Suomi tekee parannuksen. Ahdistus on Suomelle tuomio luopumuksesta. Suomen kohtalo muuttuu parannuksessa. Kun viisas varautuu, muut ahdistuksessaan ahdistuu. Kun siis tulee yö, saapuu pyhä henki ja pyhän hengen työ. Ei podeta pula-aikaa, eikä ahdistusta lainkaan. Sillä onhan Jeesus Jumala myös ahdistuksen aikana.